Mä menen Doriksen 40 senttiä ja Silvia menee sen jälkeen ryhmiksen. Nyt laitetaan ponia kuumaan. Ihana Doris. Me nyt putsataan tästä nää Doriksen suitsit. Joo, toi Doris syö nyt, mut sit kun se on syönyt valmiiksi, niin me mennään satuloimaan ja suitsii se. Näin, nyt tää Ilona harjaa Dorista. Ilona suitsii Dorista. Puolipuhtaaseen. Nyt Ilona kävelyttää Dorista. Onks toi Ilonan kamera? On. Hyvä ilpe. Se erottuu tällainen. Hyvä. Jolla syntymäpäivästä ne voittaa. Hyvä ilppa. Hyvä ilppa. Otetaan video, nyt noin Ilonan luokka on loppu ja Ilona ja Doris sijoittaa. Se sai tällaisen. Se oli tosi hyvä. ja okei, Silvia menee nyt Doriksen ryhmistä. Menemme kuvaamaan sinne. No ja tästä kamerasta nyt akku lopussa. Ja nyt nopeasti kuvataan, me ollaan oltu nyt tuolla buffetissa syömässä ja tälleen. Ja Vilposa. sitten on ollut tossa palkintoja ja jos mä sain nyt sinisiä ruusut kädelle. Ja Sitten me käytiin vähän kattoon noita. ryhmäkoululuokka on loppu. Helppo B on kai tuolla menossa nyt. Mä varmaan lähden kohta täältä. Joo, ja mäkin oon lähdössä.